Terve vaan kaikille, se on Miksu B täällä, ja sinä et todennäköisesti pysty tekemään tässä videossa näytettyjä temppuja. Omien kyynärpäiden nuoleminen. Kaikki tietävät, että 99% ihmisistä eivät kykene nuolemaan omia kyynärpäitään, ja 90% tätä katsovista yrittää heti tämän kuullessaan. Näistä tilastoista huolimatta joillekin ihmisille tämä on helppoa. Tiesitkö myös, että Guinnessin ennätyskirja saa joka päivä noin 5 hakemusta ihmisiltä, jotka luulevat olevansa ainutlaatuisia kyetessään tekemään tämän tempun ja haluavat päästä kirjaan? Kokeile mukana seuraavaa temppua. Taivuta keskisormeasi niin kuin videolla näkyy ja laita kätesi pöytää vasten. Nosta sitten peukaloa, etusormea ja pikkusormea. Ei mitään vaikeutta, vai mitä? Koita seuraavaksi nostaa nimetöntäsi ja erittäin todennäköisesti et kykene sitä nostamaan. Tämä johtuu siitä, että melkein jokaiseen sormeesi kulkee itsenäinen jänne. Tästä poikkeuksena keskisormen ja nimettömän jänteet ovat liitettynä toisiinsa. Eli kun keskisormesi on taivutettu, et voi liikuttaa nimetöntä vastakkaiseen suuntaan ja tuntuu kuin nimettömäsi olisi halvaantunut. Yhden kulmakarvan nostaminen. Taito nostaa vain yhtä kulmakarvaa kerralla on evoluution mukana tullut ominaisuus, johon kaikki eivät pysty. Monet apinat nostavat kulmakarvojaan muun muassa uhkan eleenä. Vaikka monet meistä eivät tätä taitoa hallitse, se on kaikille mahdollista oppia harjoittelun avulla. Voit aloittaa harjoittelun pitämällä yhtä kulmakarvaa alhaalla kädelläsi, samalla toista kulmakarvaasi nostaen. Peilin edessä harjoittelu voi olla helpompaa, kunnes opit oikean lihasliikkeen vain yhden kulmakarvan nostoon. Kun olet harjoitellut tarpeeksi, voit koittaa ilman apukättä ja pian liike voi olla hyvin luonnollinen. Kieli rullalle. Olet saattanut harjoitella tätä taitoa muun muassa peruskoulussa toteutetun puheterapian aikana, jolla vältetään puhevikojen muodostumista. Jos et ole ikinä kokeillut kielellä kuvioiden tekemistä tai sen rullalle laittoa, sen opettelu voi olla aikaa vievää. Lopputuloksena saat kuitenkin taidon, millä voit esimerkiksi kehuskella kavereillesi. Korvien heiluttelu. Hyvin harva kykenee heiluttelemaan tai liikuttamaan korviaan. Tiedemiehet ovat huomanneet, että korvien heiluttaminen eli korvalihaksien liikuttamisen taito on suurelta osin geneettistä, vaikka sen periytyvyydestä ei ole varmuutta. Kuitenkin tiedetään, että suuri osa ihmisistä pystyy myöskin oppimaan tämän taidon ahkeralla harjoittelulla. Voit koittaa harjoitella näiden lihaksien liikuttamista hymyilyn avulla, sillä hymyillessä korvan ympärillä olevat lihakset liikkuvat. Tämä ominaisuus on periytynyt eläimiltä evoluution aikana. Olet varmasti nähnyt, kun koira tai kissa liikuttaa korvanlehteään äänen suuntaan kuullakseen paremmin. Nämä lihakset ovat kuitenkin hiljalleen surkastuneet ihmisen evoluution myötä ja niistä on tullut heikkoja. Tästä johtuen korvien heiluttelu on nykypäivänä harvinainen taito. Oman nenän tai leuan koskettaminen kielellä. Kuten monet muut asiat tässä videossa, riippuu paljolti geeneistäsi, pystytkö tekemään tätä temppua. Vain noin 10% ihmisistä pystyy koskettamaan kielellään omaa nenänsä tai leukaansa. Saatat kuitenkin olla yksi tästä pienestä joukosta tietämättäsi ja voit harjoitella kielen venyttämistä mahdollisimman pitkälle. Muista kuitenkin, että kaikki ihmiset eivät tähän kykene edes ahkeran harjoittelun avulla, koska se on pitkälti kiinni muun muassa kielesi pituudesta ja naamasi muodosta. Muista myös tarkistaa harjoitellessasi, ettei ympärilläsi ole muita, jotka voisivat nähdä tämän epämääräisen toiminnan. Tunnetko olevasi monitaituri, joka kykenee tekemään monia asioita samaan aikaan? Kokeile tätä tuolilla istuessasi. Nosta oikea jalkasi irti lattiasta ja ala tekemään jalalla ympyröitä myötäpäivään. Samaan aikaan piirrä ilmaan numero 6 oikealla kädelläsi ja huomaat, että jalkasi vaihtaa pyörimissuuntaa. Voit kokeilla myös piirtää kädellesi numeroa 8 ilmaan samalla jalkaa pyörittäessä. Tukehtuminen hengitystä pidättämällä. On fyysisesti mahdotonta tappaa itsensä pitämällä hengitystään. Kehossamme on automaattinen refleksi hengittää syvään, jos tarvitsemme lisää happea ja haitallisten aineiden sekä kaasujen poistamiseen.
Vaikkakin voisit estää tämän refleksin, menettäisit lopulta tajuntasi hapen puutteesta aivoillesi ja alkaisit tajuttomana hengittää normaalisti tajuttomuudesta heräten. Älä kuitenkaan kokeile tätä, sillä on aina mahdollista satuttaa itsensä pyörtyessään ja kaatuessaan. Kirjoita kommentteihin, onnistutko tekemään osan näistä tempuista. Ja niin kuin aina, muista painaa peukut ylös ja tilaa kanava, jos et ole vielä niin tehnyt. Sekä jaa video kavereillesi, niin voitte kilpailla kuka osaa tehdä videon tempuista eniten.